Ruotsin adjektiivilla on kolme muotoa. Ensimmäinen muoto on en-suvun muoto. Et-muoto loppuu aina t-kirjaimeen ja monikossa pääte on a-kirjain. Monikkomuotoa käytetään myös esimerkiksi joidenkin pronominien jälkeen yksikössäkin. Tröjan ei varma. Paita on en-sukuinen, silloin tulee adjektiivista en-muoto varma. Vedret on et-sukuinen. Silloin laitetaan t-loppuinen muoto. Husen ei varma. Tällöin tulee a-muoto, koska husen on monikko. Pieni sana on poikkeuksellinen. Sillä on neljä muotoa. Sen yksikön a-muoto on lilla. Ja sitä käytetään omistusmuotojen sekä sanan samma ja heela jälkeen sekä pronominin tämä eli den här tai det här jälkeen. Sen monikkomuoto on små ja se onkin yksi harvoista, joilla ei ole a-päätteistä muotoa. Muita vastaavia voivat olla esimerkiksi grå harmaa ja blå sininen.